Tervetuloa sisäinen saari meditaatioon. Jos sinusta tuntuu hyvältä, tee meditaatio silmät suljettuina. Jos et halua sulkea silmiäsi harjoituksen ajaksi, voit asettaa kynttilän tai muun esineen eteesi, johon voit keskittää katseesi. Etsi nyt itsellesi sopiva asento, istuen tai maaten. Hengitä oikein syvään sisään ja puhalla ulos. Sulje silmäsi ja keskity hengitykseesi. Voit tarkkailla ilmavirran kulkua nenän alla tai vartalosi liikkeitä sisään ja ulos hengityksellä. Jos sinun on vaikea saada kiinni hengityksestäsi, voit pari kertaa hengittää voimakkaammin, mutta anna sen jälkeen rytmin palautua luonnolliseen rytmiin. Huomaa sisäänhengitys. Huomaa uloshengitys. Sisäänhengitys. Uloshengitys. Voit halutessasi jatkaa tätä tietoista hengitystä, kun kuuntelet meditaatiota eteenpäin, tai voit lopettaa sen nyt. Uppoudumme herkästi asioihin, jotka satuttavat, kiireeseen ja olemme tyytymättömiä itseemme. Voimme uppoutua iloon ja tyyneyteen ja kaivata sinne, kun olemme hukassa. Näin käy meille kaikille. Tämän harjoituksen avulla voit oppia palauttamaan ilon ja tyyneyden myrskyn keskellä. Se vaatii harjoittelua ja toistoa. Meille ei ole opetettu tätä taitoa, mutta nyt on sen aika. Rauhoita hengityksesi ja aseta kätesi sydämesi päälle. Voit laittaa vain toisen käden tai molemmat mieluiten niin, että vasen käsi on alimmaisena. Kuulostele, onko sisälläsi tila, jossa on rauhallista. Sinun sisäinen saaresi, jossa voit levätä huolettomana, tekemättä ja ajattelematta. Jos et löydä sitä heti, ei se mitään. Voit saaren sijaan kuvitella itsesi paikkaan, missä sinun on hyvä olla. Paikkaan, joka palauttaa sinut takaisin sinuun. Saareen, kalliolle, riippumattoon, missä ikinä oletkin. Paikka, joka palauttaa sinut sinun voimaasi, sinun valoosi, sinun rakkauteesi. Saari, joka toivottaa sinut tervetulleeksi. Ei haittaa, vaikka olit kauan poissa. Ei haittaa, vaikka hukkasit polkusi. Ei haittaa, vaikka tunteesi sai sinut valtaansa. Täällä voit päästää irti kaikesta. Vain sinulla on merkitystä. Vain sinä olet tärkeä. Hengitä ja nauti olostasi. Tunne,
kuinka kaikki kiire lohkeaa irti sinusta. Taakkasi eivät paina selkääsi, otsasi suoristuu ja ajatuksesi eivät häiritse. Ajatukset vain lipuvat ohi kuin pilvet. Täällä olet rakastettu. Täällä olet kannateltu ja tuettu. Olet tärkeä. Hengitä ja vain ole. Ole hetki tässä. Kuuntele, mitä hyvää sydämelläsi on sanottavana, tai nauti hiljaisuudesta. Kerron, kun on aika lähteä. On aika palata tähän hetkeen. Voit toistaa harjoituksen niin usein kuin haluat ja näin palata aina takaisin omaan voimaasi. Se muuttuu koko ajan helpommaksi ja helpommaksi. Kiitä nyt itseäsi tästä harjoituksesta. Toivon sinulle kaikkea hyvää tälle päivälle, tai jos teit tämän päivän lopuksi, kauniita ja rauhallisia unia. Voit avata hitaasti silmäsi. Kiitos, kiitos, kiitos.